Tervetuloa lauleskelemaan meidän kanssa. Tänä maanantaina meillä on tämmöinen vähän pienempi tuokio. Meillä on 3 Oscar Merikannon kappaletta ja loppuun otetaan pieni rentoutus ja tähän alkuun otetaan yksi semmoinen lämmittelyharjoitus, joka on improvisaatioharjoitus. Hekään tässä ei tiedä nyt mitä tuleman pitää, mutta he kuulee sen tässä samalla kun tekin kuulette. Eli tämän improvisaatioharjoituksen nimi on Herätyskello. Ja jos haluatte, niin voitte laittaa tämä väki täällä, no teki siellä, vaikka jos teitä on vaikka monta siellä paikalla, niin voitte laittaa silmät kiinni. Juho ei uskalla laittaa, nyt se laittaa. Eli nyt me kaikki ollaan herätyskelloja, ja herätyskellon äänihän on semmoista pirinää ja pärinää, se voi olla myös piipitystä. Ja nyt me jokainen aletaan ääntelemään herätyskellon tyyliin kukin miten haluaa. Silmät on kiinni siksi, että joskus se niinku auttaa keskittymistä, joskus alkaa aika paljon naurattaakin, mikä ei kyllä ollenkaan haittaa, jos alkaa naurattaa. Ootteko te valmiita tässä olemaan herätyskelloja? Saatte siis vaihtaa herätyskellon ääntä sitten kesken kaiken, että ei tarvitse niinku mennä samalla. Nyt lähtee. Hereillä, niin voi pikkuhiljaa sen oman äänen vaimentaa. Tämä oli tämmöinen pieni improvisaatiokappale nimeltä Herätyskellot. Te tosiaan voitte vaikka nauhaa, jos katsoitte nyt äsken, niin voitte vaikka kelata nauhaa pikkusen taaksepäin ja ottaa tämän harjoituksen uusiksi ja osallistua herätyskelloina myöskin tähän mukaan. Otetaan kappale Tuulan Day. Sanat siihen on tehnyt Teuvo Pakkala ja sävellys on Oscar Merikannon. Tuokion toinenkin kappale on Oscar Merikantoa, mutta tämän kappaleen sanat on tehnyt Aleksis Kivi. Semmoinen lauluko Onnelliset. Oh.
viimeisenä Oskar Merikannon lauluista me otetaan Lemminkäisen äiti, ja sen on kirjoittanut Eino Leino. Tämän laulun jälkeen me otetaan sitten vielä semmoinen lyhyt rentoutusharjoitus. Valkaman. Kuulostaako teistä yhtään tutulta, vai keksinkö omasta päästä? No on mäkin tuo kyllä kuullut. Joo. Joo. Täällä lukee, että laske jo lahtesi. Mm-hmm. Tehdään tähän loppuun rentoutusharjoitus nimeltä Perhonen. Voitte ottaa hyvän asennon tuolissa tai voitte vaikka makoilla sohvalla tai sängyn päällä, jos se sattuu siinä teidän lähellä olemaan. Ja kun hyvä asento on löytynyt, niin laittakaa silmät kiinni. Hengitä syvään sisään nenän kautta ja puhalla ilma ulos suun kautta. Anna hengityksen virrata ihan luonnollisesti, tasaisesti, rauhallisesti ja hitaasti. Anna kehon rentoutua. Voit huomata, että kehon rentoutumisen myötä hengityskin helpottuu entisestään. Jokainen uloshengitys rentouttaa kehoasi yhä paremmin ja jokainen sisäänhengitys tuo sinun hyvää, kevyttä oloa. Kuvittele nyt olevasi perhonen, kevyt, leijuva, ainutlaatuisen kaunis perhonen. Sinun värisi voi olla mikä tahansa väri, joka sinusta on kaunis ja miellyttävä. Kuvittele nyt hetki, millainen perhonen olisit. Yritä nähdä perhonen mielessäsi mahdollisimman tarkasti. Millaiset siivet sinulla on, minkä kokoiset siivet sinulla on ja minkälaisia kuvioita siivissäsi on. Kuvittele, miten lennät perhosena kauniin vehreällä niityllä. Aurinko paistaa mukavasti ja lämmin tuuli puhaltelee kevyesti siipiesi alla. Lentäminen on helppoa, vaivatonta ja miellyttävää. Aivan kuin keinuisit mereen aalloilla painottomana. Anna tuulen ohjailla sinua ja keinuttaa siipiäsi kesäisellä niityllä.
voit vain olla ja nauttia tästä painottomuuden tunteesta. Lentelet niityllä vapaasti, kunnes huumaavan kukan tuoksu leijailee jostain. Seuraat tuota tuoksua ja löydät kauneimman näkemäsi kukan. Kuvittele nyt mielessäsi, millainen tuo kukka on. Yritä nähdä se mahdollisimman tarkasti. Minkä väriset ja minkä muotoiset kukan terälehdet ovat? Minkä kokoinen kukka on? Iso vai pieni? Onko kukka sellainen, jonka tunnistat? Onko kukan varressa vihreitä lehtiä? Hengitä syvään ja huomaa, millainen tuoksu kukan ympärillä leijailee. Kuvittele nyt, miten keveänä perhosena laskeudut yhdelle kukan terälehdistä. Voit levätä siinä hetken ja vain nauttia kukan kauneudesta ja sen tuoksusta. Turvallinen ja hyvä olo valtaa mielesi. Sinun on hyvä olla juuri tässä paikassa, kauniilla niityllä, kukan terälehdellä. Sitten kun sinusta tuntuu sopivalta, voit avata silmät ja palata takaisin tähän hetkeen. Rentoutusharjoitus päättyy. Tosi mukava, kun olitte meidän kanssa laulamassa. Kiitos. Heippa. Moi.